Kokeillaan nyt tällaista tapaa, että tehdään vähän nopeammin näitä vlogeja. Että tarvitsee hinksuttaa. Näitä voi sit säätää vielä tuolta Premiere Prossa. Että tässä rajaa. Puhdas auto. Ensimmäinen yritysosto. Etsijän matka. Eli mulla on aika paljon tämmöstä autolajoa tässä, niin mä ajattelin, että tätä voi hyödyntää. Ja ehkä ei tarvitse hieroa näitä videoblogeja ihan liikaa, että tekee nopeasti vaan ja en kukaan kumminkaan kato. Ja puskee ulos. Kannattaa loputtomiin veivata. Mä sain tossa kesän ja kevään aikana uudestaan tän idean päähäni, että voisiko ostaa valmiin toimiva firma. Siinä oli taustalla semmonen homma, mistä mä tein blogiikin, videoblogia tossa aikaisemmin, että mulla oli se ensimmäinen firma, Jukola 7. Niin siinä mä näin, että onpa aika vaikeeta tuommoista pikkufirmaa pyörittää, että kaikki on vaikeeta ja näin. Niin, että josko olisi valmiit firmoja. Mä olin ihan siinä mökillä ja googlettelin, se oli yrittäjien Facebook-ryhmä, mistä sitten kyseli, että eikö näitä nyt olisi jonkun verran. Ja sitten kävi ilmi, että niitä todellakin on. Että on 10 000 tuommoista ainakin vuodessa. Tai onko se nyt vuodessa, mutta yleensä on näitä firmoja on 10 000, jotka on siinä vaiheessa, että se yrittäjä sieltä haluaisi vekeä. Siis ihan vaan tilastollinen fakta, että ne on sen ikäisiä, ettei ne enää jaksa. Eli firmoja onkin paljon. No, sitten mä lähdin selvittelemään sitä, että no, et mites tämmönen sitten, tässä on mitä plussaa, valaistuksen plussaa, onko se mahdollista on. Sitten lähdin ihmettelemään, että mites tämmönen ostetaan. Löytyi semmonen kirja, minkä mä tilasin. HBR julkaissut tämmösen kirjan, että miten ostetaan kohtuupieni firma. Jenkeissä pieni on vähän isompi kuin Suomessa. Siellä on jenkkimallis, niin se on 500 000 EBITDA on se niiden pieni firma. Ja sitten kertoimella ostohinta, onko se nyt sitten 3-6 se kerroin. Niin se sitten 3 miljoonaa. Mutta Suomessa pieni voi olla vähän vielä pienempi tässä meillä. Nyt toi ensimmäinen mikä me ostettiin, se oli alle 1 miljoona kumminkin. Tilasin sen kirjan nettikaupasta ja luin sitä ja siellä olikin oikeasti aika hyvin kerrottu eri vaiheet läpi, että miten se yritysosto voisi mennä. Tai siis ihan lähtien siitä etsinnästä, miten sitä etsintää tehtäisiin ja siitä sitten ostoon. Ja no siihen sitten vähän loppuukin, että nyt ollaan muuten Heinolas, tänne mä aina ajan. Mulla meni tosi ensimmäisen niin ihan tutustua aiheeseen, lueskella sieltä täältä aika paljon netistä, niin semmonen, siis yhteensä meni vuosi siihen etsimiseen. Mä kävin läpi kymmeniä firmaa, kävin itse paikan päällä ainakin 10, ehkä useammas. Ja sit ihan vaan googlettamalla ja tietoja pyytämällä niin kävin läpi. No sit loput semmonen ehkä noin 100 firmaa. Ja sit joihinkin mä käytin aikaa niin kuukausikaupalla ehkä 5. Et siinä meni niinku suoraa työaikaa, voisi ajatella semmonen ainakin vuoden työaika. Ja siis tähän mä teen omin rahoilla tämän homman. Niin. Vuoden työaika, no sit loput meni, niinku kalenteriaika meni 2 vuotta, koska mä jouduin menemään välillä töihin. Koska se firma-osto nyt ei onnistunutkaan sitten. No sit se lopulta onnistui. Et kalenteriaikaa 2 vuotta ja vuosi niinku suoraa työaikaa suunnilleen. Tilastollisesti siinä amerikkalaismallissa niin se on 18 kuukautta. Siitä kun aloittaa, niin siihen, että on saanut ostettua se firma. No siitähän se vasta oikeastaan alkaa. Mutta nyt kun tää on omakustanteinen etsintä, niin tarkoittaa, että pitäisi olla tilillä sen verran. Ja kun se on täyspäivästä, niin ei voi olla töissä samaan aikaan. Se on oikeasti täyspäivästä hommaa. Eli pitäisi olla kyky nyt sit etsiä vuoden verran. Ja sit pitäisi olla se oma pääomakin vielä. Tosi ei tarvitse olla, kun on se yrittäjälainen. Joo. Tuli tähän Heinola tauko.
Tai oikeastaan kun poju tulee, niin ei siinä sit paljon enää. Mä tiedän, voiko mä sit kirjoittaa. Yrityksen etsintä on sillä ihan täyspäiväistä hommaa, että siinä nyt vaan on sitä puuhaa. Et kyllä siinä menee just tilastollisesti 18 kuukautta alusta loppuun. Ja tutkimusten mukaan 80% onnistuu näistä ostoista. Niin Jenkeissä on tehty tutkimuksia, löytyy se Stanfordin materiaali. 10% ei löydä ostettavaa, joka sinänsä ei niin vaarallista. Siinä häviää nyt sitten sen vuoden työaja ja sen, että mitä siinä sitten on syönyt lanttua ja muuta. Ja sitten 10% ostoista menee sitten ihan pieleenkin, mutta aika vähän. Ja ne todennäköisyydet on käänteinen startup. Et startupeissa kaikki häviää rahansa. 90% häviää kaiken ja näistä taas 90% onnistuu. Että on sillä aika paljon hauskempi homma. Tietenkin ymmärrettävää, koska tässä tutkitaan jotain, mikä jo toimii, ja sitten ostetaan semmonen homma, joka jo toimii. Perustuen ihan niin kuin todistettavaan kirjanpitoon, eikä semmoiseen fiilikseen. No joo, piti mennä muille töihin, mutta sitten se loput meni läpi. No sit heräsi kysymys, että no voisiko se olla se ensimmäinen firma, joka onnistuisi? No tottahan se voisi olla, mutta aika epätodennäköistä on. Ei se mullakaan ollut. Eli kyllä siinä vaan nyt kestää. No niin, eli sit se kaveri, joka etsii, niin pitäisi olla fyrkat tilillä. No mitä siinä nyt kuukaudessa sit menee, että jos jossain asuu ja syödäkin pitäisi. Sitten varmaan autokin ja läppäri, sähkö, netti. Et paljon pitäisi olla. Jos nyt pari tonnia polttaa kuukaudessa, niin 10, 20, 24 tonnia tilillä, niin sit vois vuoden etsiä. No sit on se osto. Siinä on vielä DD-vaihe. Me riitti itse tehty DD. Ei tämän kokoisissa mitään lakityyppejä missään nimessä käyttää, eikä erikoislääkäreitä, että ihan omilla rahoilla mennään. Ja nyt yrittäjälainas ei ole enää sitä NS-omavastuuosuutta, eli sieltä jos sen saa, niin sen saa lainaa kaiken. Silloin kun mä otin yrittäjälainan, piti olla 20% omaa, eli 20 tonnia, eli silloin käytännössä se, mitä piti olla rahaa, jotta sit selvii läpi ostoa asti 45 tonnia, jotta voi keskittyä siihen. No ei mullakaan ollut. Sieltä täältä sitten jotenkin, tai en mä oikein tajua millä mä se elin läpi. Tietysti jos muuttaa mökille ja syö perunoit, niin ehkä. Niin, no mut pointti on se kumminkin, että on vaikea tehdä ihan täysin persaukisena. Ellei sit oo tietty se ilmanen kämppä, että asuu jonkun muun kämpästä, tai jos on kämppä maksettu, niin se auttaa. Niin toi etsintä on semmoista hommaa, että kun sitä tekee, niin siinähän ei tiedä lopulta, että myykö se myyjä lopulta. Sit sä et tiedä, lähteekö pankki siihen. Iskä tekee tämmöistä videoblogia tässä samalla vähän. Iskä kuvaa videoa. Niin siinä ei tiedä lopulta, että lähteekö myyjä siihen, lähteekö pankki, lähteekö se yhtiökumppani loput sijoittamaan, eli jos sulla on siinä ylimääräisiä sijoittajia, niin sitä pitää pyörittää sitä, hämmentää sitä papupataa siinä niin kuin vuosi puolitoista tietämättä onnistuuko se loput. Se on aika ärsyttäväkin hommaa sit välillä. Ja sit mullakin kävi niin, että siinä oli sit mennyt se vuosi, eikä siitä sit tullut mitään. Ei onnistunut, ei saatu hommaa kasaan. Niin jo harmitti jonkun verran sit kyllä. Et siinä meni niinku, siinä vaiheessa tuntui, että siinä meni vuoden työ hukkaan kokonaan. No, ei siis lopulta mennyt, mutta siinä vaiheessa kyllä harmitti aika paljon. Se onnistui sit vasta myöhemmin. Vasta vuoden kuluttua. Et sillä aika pitkäjänteistä hommaa
no mikä nyt on pitkäjänteistä, jos yksi BA on 3 vuotta ja maisteri 5, niin ei tää nyt siihen verrattuna ole kauhean pitkäjänteistä. Mut ehkä sit siinä vaiheessa, jos on tottunut jo, että on palkkatulo ja on töissä, niin siihen verrattuna. Eli yrittäjyyshommaa. Mahdolliset palkinnot tulee vasta myöhemmin, tosi paljon myöhemmin, jos koskaan. Mutta ihan mielenkiintoista hommaa. Niin, mitä se etsintä sitten käytännössä on? Eli yrityksiä voi etsiä ihan tietty mitä on julkaistu myytäväksi. Eli ihan vaan katsoa nettisivuilta, että myydään yrityksiä ja seuraa niitä. Niitä siellä pyörii, tulee ja menee. Se on yksi keino. Sitten hienostuneempi tapa on, voi tehdä tietokantahakuja tietyillä kriteereillä, etsiä sopivia ja sitten suoraan itse kontaktoida niitä. Ja sitten kerää niitä riittävästi kymmeniä tai satoja sinne ja sitten hämmentää sitä pappupataa, eli soittelee ja kyselee, että olisiko mahdollisesti myynnissä ja millä ehdoilla ja aikatauluilla. Ja sitten niistä ehkä joku kypsyy joskus ostettavaksi asti. Mutta oli semmoistakin, että ei niin kuin esimerkiksi pysty vaikka soittamaan, että omistajan numeroa ei oo. No ei sitä niin kuin saa sitten hommaa käyntiin. Tietty voisi mennä ovelle koputtaa ja kysyä, että onko omistaja täällä. Mutta aika lailla läppärillä ja netillähän tehdään. Mutta siinä on niin kuin 2 tapaa, että ihan niin kuin myynnissä olevat kohteet ja toinen on sitten tietokantahaku. Tietokannatkin maksaa sitten jotain ja sitten pitäisi miettiä, mitkä on ne sopivat kriteerit. Meillähän nyt hiljalleen sitä kokemusta kertyy sinne, millä sitä voisi etsiä. No sitten tässä oli ensimmäisessä varsinkin oli semmoinen kiusallinen pikku juttu, että pankkihan haluaa aika hyvät laskelmat. Ja pankki voi sanoa, että ne haluaa jopa tämmöisen niin konsernilaskennan siitä holding-yhtiöstä plus siitä uudesta ostetusta yrityksestä, siis vaiheessa, jos niitä olisi niin 2 näitä yrityksiä, eli holderi, joka sen ostaa, ja sitten se kohdeyritys. No sitten jos pankki haluaa, että saa tämmöisen haluavat, siis jos pankki sanoo, että he haluavat tällaisen laskelman, niin vaikea on sitten sanoa, että no kutti, että ei me nyt jakseta. No sitten siinä on semmoinen hankaluus tossa, että kun ei ole kauhean helppo tehdä sitä laskelmaa, itse vähän yritin, niin ei kyllä onnistu. Ja sitten kävi ilmi, että aika harva kirjanpitäjäkään osaa tehdä tätä konsernilaskelmaa, jos on konsernieliminoinnit ja näin. Niin se oli aikamoinen ongelma. No sitten onneksi kävi niin, että mulla oli se vanha firma ja sitten oli vielä siihen maailman aikaan mahdollista saada ELY-keskuksen tukea muutama päivä, jolla pystyi sitten tekee vähän jotain sinne päin laskelmaa ja sitten maksaa vähän päälle, niin sit sai tällaisen laskelman. Et siinä kyllä palo sit joitain tonneja, mutta onneksi siinä oli se vanha firma, jolla pystyi hakemaan sitä tukea. Nyt ne on kaiketi lakkautettu. No sit toinen mikä oli vähän jännä, että riittääkö itse tehty DD, Due Diligence, no se riitti. Että olisi ikävä heittää fyrkkaa jollekin lakityypeille, että he käy vähän pyörii siellä, kaivelee kuitteja ja sitten laskuttaa siitä 10 tonnia. Niin. No mitäs muuta sitten? Ei siitä sit niinku varsinaisesti ostokului muita niin hirveästi tullut. Paitsi tietenkin se oma työaika. Mutta ulkopuolisia kului aika vähän. No tässä on sitten tämä Jalostamon idea itse asiassa nyt, että se Jalostamo 7 idea on tarjota tukea näille tuleville etsijöille, eli tuleville omistajatoimareille. Niin Jalostamossa me tarjotaan sitten työpiste ja läppäri ja pääsy näihin eri tietokantoihin. Ja sitten toisaalta meillä on varaa teettää näitä laskelmia ja sitten me ollaan nyt jo opittu vähän tätä hommaa. Niin siinä on se Jalostamon idea nyt sitten saada näitä jeesattua niitä uusia etsijöitä siinä koko hommassa.
yksi mitä mä mietin tuossa ensimmäisen etsinnän kohdalla oli se, että kuka saa ostaa yrityksen, ketkä tällaista tekee. Ja sehän on hassu, kun ihminenhän toimii varmaan jossain määrin tällaisten mielikuvien varassa. Sulla on joku ajatus, että kuka sä oot ja mitä sä teet ja mitä saa tehdä ja mikä todennäköisesti onnistuu. Niin itsellä oli mielessä sellainen mielikuva, että okei, että yritysosto, niin Espal vedetään siellä puku päällä ja sitten on tyylikäs puku ja paita ja siis tämmösiä ihan hassuja juttuja. Siis oikeesti aikuinen mä mietin siis sitä, että hei, että onks mulla nyt niinku oikeat kledjut, että minkälainen paita pitää olla ja näin. Mut toisaalta ei se nyt ehkä niin hullu loput ole, koska tää on niinku abstrakti, tietysti mielessä aika abstrakti hanke, niin on ehkä ihan hyväkin hakea sille jotain rakennetta fyysisillä objekteilla. Niin mä suosittelisin yritysostajalle tällaista pinkin paita Jermyn Street London, niin sillä kyllä sit onnistuu, että littipeukku sille. Eli Pink London Jermyn Street, niin se auttaa tässä hommassa aika paljon. Kukaan itse asiassa kyllä missään vaiheessa tullut tarkistaa sitä paitaa sitten, että semmoista tilannetta ei sit oikeastaan tullut, että pieni pettymys. Eli ehkä ainut olisi ollut se allekirjoitustilaisuus pankissa, mutta ei oikeastaan ketään siinä vaiheessa kiinnostanut. Ja sitten kun niitä yrityksiä käy kattoon, niin eipä siinä ole paljon väliä. Tietenkin nyt silitetty paita niin luo semmoista, että onhan se niin kuin viestintää, että jos on viitsinyt silittää sen paidan kun menee johonkin. Ja on se myös viestintää, se on myös itselle viestintää, että niin kuin rutiini. Mutta siinäkin mielessä erotaan tästä hupparijengistä, tästä startup-sekoilusta, että hei, kauluspaita. Näin. Ensimmäinen etsintä kaivinkone asia. Ensimmäinen etsintä oli melkoinen purkkaviritys siinä mielessä, että no jos vertaa mitä nyt on, eli ekana oli se, että onko edes nettisivuja, onko toimitiloja, onko läppäriä, mitä kaikkea. Nyt on sillä tietysti hauska tilanne jalostamassa, että meillä on nyt jo toimitilat siinä meidän ensimmäisen firman kyljessä. On nettisivut, on kyky toimii yli ajan, kyky tehdä sitä, kyky jatkaa sitä. Et me tiedetään nyt, sillä kun nyt kukaan mitään tietää, mutta todennäköisesti meillä on varaa pitää toimistoa tuossa Pitäjänmäellä kyllä vuosikymmeniä, jos kaikki menee ihan kivasti. Ja meillä on kyky vastata puhelimeen ja lähettää maileja ja tiedätkö, että se on niin kuin olemassa se asia. Voidaan pitää eventtejä, tilaisuuksia, luoda hiljalleen sitä touhua. Et jos vertaa siihen, kun mä aloitin homman, niin olin mökillä siellä. Sinänsä ihan hyvä Orivedellä, ei siinä mitään hätää, mutta tietynlainen purkkaviritys, että läppärillä tein mökiltä käsin sitä ekaa. Nyt on ihan hauska jo, kun on vähän vakaampi tämä touhu. Mähän olin siis urani alkuvaiheessa, mikä ura? Mutta siis mä olin alkuvaiheessa ihan tyytyväisenä siihen, että siitä tyytyväinen, että mä olin muilla töissä. Mä olin Metso Valmetis ja se oli mun ensimmäinen duunipaikka, siis varsinainen duunipaikka. Ja silloin se oli ihan ok olla niin kuin muilla töissä. Tai siis töissä firmassa, josta ei ole omistusta. Tosin voisin sitä ostaa osakkeen ja sitten olisi tavallaan omistusta. Mutta mulla oli aina ajatus, että haluan olla firmassa töissä, josta on myös ihan merkittävä omistusosuus. Ja tää juontaa juurensa varmastikin siihen, että isoisällä oli rautakauppa aikanaan. Mä en sitä ikinä nähnyt sitä rautakauppaa, mutta
Tai siis, no niin. Eli, ja sitten Sedillä on ollut rautakauppoja, niin oli semmoinen ajatus, että joku tämmöinen on mahdollista. Niin. Ja onhan se niinku mielenkiintoinen polku, että on omistajana yrityksessä, niin onhan se eri homma. No sitten Tää on tämmöstä höpötystä. No anyway, niin sitten siinä vanhemmiten oli aika vaikeet olla enää töissä muilla, koska mä olin laskenut jo näitä, että mitä se voisi tarkoittaa sit pitkällä aikajänteellä, jos on omistusta yrityksessä, niin kuin tuommoisella 10 vuoden aikajänteellä. Niin sen jälkeen oli aika vaikea perustella kyllä, tai mahdoton perustella enää itselleen sitä, että olisi töissä muilla. Koska jos se yritysostohanke pysyy kasassa eikä feilaa ihan totaalisesti, niin kyllähän siinä sit syntyy lopulta omistusta, jolla on jotain merkitystäkin tavallisen ihmisen elämässä. Eli yritysostoslainahan on semmoinen 5-vuotinen laina, ja sitten kun se on maksettu, niin sittenhän se osinkovirta sieltä vapautuu muuhun käyttöön. Plus, että sittenhän on omistuksessa se yritys, ja jos sitä on kehittänyt, niin silloin jonkinnäköinen jälleenmyyntiarvo. Niin mitähän siinä nyt sanoisi, että se on aika eri homma, jos on omistusta järkevässä firmassa kuin jos ei ole. Et sieltäkin se on jotain, mitä kannattaa tavoitella. No se on yksi asia taloudellisesti, mutta toinen asia se, että se on itse asiassa aika mielenkiintoista. Ja se pelikenttä on hyvin paljon laajempi silloin, jos on omistajatoimari, kuin jos on siellä konsernissa töissä, niin kuin mä olin aikoinaan tuotekehitys kautta muotoilu. Niin onhan se ihan eri homma, siis no, hyvä se pahas, et tietenkään ei paljon vastuitakaan sitten, jos on vain työntekijä. Sitten jos on omistusta ja on toimari, niin se pelihan on tosi mielenkiintoinen, se on laaja tehtävä. No sitten on vastuutkin on, eli jos kaikki feilaa, niin siinä menee sitten omatkin rahat kautta. Sitten luohan se vähän stressiä, että kun pitäisi järkkää se, hoitaa hommat sillä lailla, että työpaikat säilyy niille, jotka on siellä töissä, niin ei se ihan stressivapaata ole, mutta ei sekään ole stressivapaata, jos on positiossa tai jos on työpaikassa, jossa ei viihdy, tai siis jos on asemassa, mitä ei koe omaksi, niin sehän stressaa yhtä lailla. Et vähemmän mä nyt stressaan sitten, kun mulla on se tilanne, mitä mä tavoittelin. Et siitä vapautuu tosi paljon energiaa, kun jää se negailuveke, että miksi asiat on näin. Et nyt on sitten, kun on omistusta ja näin, niin asiat on niin kuin on. Peli on siinä niin kuin annettuna, mutta se on kumminkin se game, minkä halus. Ei nyt aina ihan helppoa, mutta kumminkin se, minkä halus. No millaisia rahoja tässä sitten pyöritellään? Eli nyt jalostamossa on se ajatus, että on olemassa tietty kusiraja, minkä alle ei pidä mennä ostaa. Eli periaatteessa pitää pyrkiä ostamaan niin iso firma kuin mahdollista, koska mulla on itsellä tämmönen nyt kokemuksen luoma vakaa näkemys, että tietyn pisteen alla kaikki on vaikeet ja mikä ei toimi. Eli mulla oli se eka firma Jukola 7, oli suurimmillaan liikevaihto oli 200 tonnia vuodessa. 2-3 tyyppiä pyörii, niin tarkoittaa sitä, että se on tosi riskaabeli homma, jos tulee joku saikku, niin sehän homma kosattaa heti. Ja sit ei ole varaa semmosia toimintoja, mitä tarttis kumminkin niin kuin pyörittää sitä yleistoimistohommaa, niin jos on vaan tekijöitä, niin kuka niitä sit hoitaa. Että meidän jalostamon eka ostos on sen kokoinen, että se on 3 miljoonaa liikevaihtoa ja siellä on kumminkin toimisto oli jo 4 ja sitten 20-30 tyyppiä pyörii projekteissa, niin se kestää jo sairaslomia, ihan niin kuin kenen tahansa työntekijän sairaslomia. Siinä on jo vakiintunutta hallintoa ja toimintoa. Yksi mikä on oleellinen, että selvitään lomista. Eli kun on loma, niin pystytään just tuuraamaan
Vaikka ei se nyt ihan niin helppoa sekään on, että työjohtajat sit tuuraa toisiaan ja näin. Mut siis tommoset niinku mulki oli se 1-3 hengen firma, niin ne on kaikista vaarallisimpia ja hankalimpia, koska ne ei kestä yhtään osumaa. Ja niinku kaikki on vaikeeta, tosi tuuliherkkää. Ja sit on aika, no ei se nyt valtavasti sitä byrokratiaa, mutta on kumminkin aika monta niinku lippuja ja lappua, jotka pitäisi jaksaa täyttää. No sit siihen pitää ehtiä keskittyä ja siihen on vaikea siirtyä sit, jos tekee sitä pikkufirmasta sitä omaa ammattiaan, niin sit siitä pitää siirtyä tekemään sellaista hallinnollista pikkubyrokratiaa, niin se siirtymä on raskas. Kautta sitten toinen hankala siirtymä on, että sun pitää tehdä myyntiä ja silloin joutuu taas siirtyä siitä omasta ammatista myyntiin. Niin mä oon aina itse kokenut sen raskaaksi siirtymän. Sitten kun on siinä myyntihommassa, niin ei siinä mitään, mutta et siitä tarkasta asiantuntijatehtävästä mennä myyntiin moodiin persoonassaan, niin se on raskas siirtymä. No isommassa firmassa on se etu, että nämä on olemassa nämä asiat jonkinnäköisinä prosesseina ja siellä on joku, joka hoitaa niitä toivon mukaan, niin se vaan helpottuu sitten se homma. Ja sitten se yksittäisen työntekijän saikku, niin siitäkin selvitään. Mutta alkuun, jos ei ole tottunut pyörittää rahoja, niin kuin harva nyt on, ellei satu sit suvussa ole fyrkkaa, niin yrityskaupassa ne luvut tuntuu alkuun vähän suurilta, mutta sitten se on hauska, kun esittää sen homman tonne pankille, niin sitten soittaa pankkiin, niin ne joutuu siellä etsiä, että okei, mä joudun etsiä nyt tyypiä, että kuka hoitaisi meillä näin pieniä asioita, että vaikka ne itselle on isoja ne 100 000, niin ne on pankille semmosia, että ne hädituskin tekee noin pieniä yrityskauppoja kuin mitä me nyt on tässä toistaiseksi tehty. Eli tällä hetkellä tuo Jalostamo 7 Scope toimii siellä aika matalan pään, siis kohtuu pienissä yrityskaupoissa, joka tarkoittaa semmoista niin kuin alle reilun miljoonan ostohintaa, jolloin jos ajatellaan, että sulla on nyt vaikka semmoinen 800 tonnin ostos, niin jos siellä olisi oma pääomaa tarvitaan se 230 pinnaa, niin jos siellä on vaikka 200 tonnia, jos siellä on parikin tyyppiä, niin jos siellä on 100 tonnin yrittäjälaina ja toisella vaikka on 100 tonnia, silloin 200 tonnia, sitten sulla on myyjälaina 100 tonnia, sitten on 300 tonnia oma pääomaa, sitten 500 000 laina, niin semmoisia lukuja ne suunnilleen on. No sit pitää katsoa sen etsijä, pitää katsoa, että sen oma kuukausittainen kassavirta toimii, että se selviää siitä yrittäjälainasta, mikä on kumminkin aika iso erä siitä kuukaudessa. Mutta siinä pitää tähdätä, että ei missään nimessä yhtään ton pienempiä ostoksia kannata tehdä, koska siinä on se riski, että se firma, siellä ei vielä vakiintuneita toimintamalleja. Ja se saattaa olla, että se on liikaa sen yksittäisen yrittäjän niin kuin toiminnan varassa, jolloin se on myös vaikea siirtää. Et se yrityksen siirrettävyys on todella keskeinen kanssa. Eli esimerkki, mikä on vaikeasti siirrettävissä, jos siellä on joku sankariyrittäjä, joka tekee 100-tuntista viikkoa öisinkin, niin millä sä meet sinne sit uusi kaveri opettelee sitä hommaa, jos kaveri vääntää siellä aamuyöllä laskuja ulos? Ei sit tuu mitään. Ja jos se vaatii toisaalta sen, että se vaatii kaveri, joka tekee 100-tuntista viikkoa, niin sehän pitää korjata sit ostohinnassa. Se tarkoittaa, että se tarvitsisi itse asiassa 2 työntekijää, niin se pitää poistaa liikevoitosta yhden kaverin vuosipalkka, joka olisi semmoinen joku 70-80 tonnia. Niin se tarkoittaa, että se firma todennäköisesti itse asiassa ei ole kauhean hyvä tai tuottava, jos sinne laittaa niin kuin reaalipalkat kiinni. Eli edelleen haetaan semmoista kohtuu tylsää puksuttavaa konetta. Ja hassusti se on itse asiassa vähän etu tässä siirtomielessä, jos se nykyinen toimari ei käy siellä firmassa kuin pari kertaa viikossa, niin se on se optimitilanne, koska se on helpompi ottaa haltuun. Ja se tarkoittaa, että se firma pyörii jossain määrin ilmankin sitä toimaria.
ei se tietenkään sit oston jälkeen, kyllähän siellä sitten tehdään täyttä viikkoa. Mutta siitä pitäisi tulla sit luontaista kasvuukin jo hieman. Tosi alussa on tietysti vähän pihalla niistä hommista, että kestää nyt vuoden 2 päästä jyvälle, että mitä siellä tehdään. Tää on niinku jännä homma toi, siis yritysostohan voisi tehdä itekin niinku ilman vaikka ketään yhtiökumppani tai mitään, mutta se on itse asiassa yllättävän raskas toi sekä se etsintä että sitten ne eri vaiheet siinä. Eli siinä mielessä on varmastikin helpompi tehdä se yritysosto, jos on olemassa joku porukka, jengi, josta saa tukea. No, kuten ideaan jalostamoon syntyy just tää porukka, jossa on sit kokemusta ja tukea siihen sekä etsintään että ostoon, että sitten se firman haltuunotto ja loput kehittämiseen. Eli nythän tässä on jo käynyt niin, että meillä alkaa hiljalleen kertyä sitä osaamista ja kokemusta tähän jalostamoon. Koska meillä on nyt sit kokemusta jo siitä etsinnästä, ostosta, haltuunotosta, siirrosta, kehittämisestä. Niin idea, että tähän kertyisi semmonen poppo sit, jotka ymmärtää ja tykkää tämän kaltaista touhua tehdä. Ja sit me voidaan auttaa niitä seuraavia etsijöitä kaikessa siinä, mitä siihen nyt kuuluu. Eli tämmönen niinku kerho, mikä se on? Siis firmahan se on, mutta sehän on myös tämmönen yhteisö. Aikanaan harrastin noita radioittavia lennokkeja, niin pitää kääntyä tosta oikealle, eiks vaan? Pitääks mun kääntyä? Näköjään mä nyt käännyin kehä 3. Kassa oli hyvä juttu. Jännä kun se ei näytä sitä tuolla. Kehä 3 länteen, eiks vaan? Joo. Joo, kyllä, näin. Niin mä aikanaan harrastin nyt radioittavia lennokkeja, niin meillä oli lennokkikerho. Voisiko tää olla vähän semmonen kerho? Et sehän on juridinen toimija, tietenkin se osakeyhtiö, mutta et siinä voisi pyöriä semmonen sakki. Ketä nyt kiinnostaa tän kaltainen touhu? Siis firmathan on kyllä äärimmäisen mielenkiintoisia kabineita, että mikä nyt sit on firma? No monta selitysmallia. Tämähän oli ihan jännittävä. Siis se oli ihan jännittävä sit se kaupantekopäivä, koska sitä oli sit veivattu siinä ihan viimeiseen iltaan asti veivattiin niitä kaupan ehtoja sun muita. Ne oli vielä vähän auki ennen kuin mentiin allekirjoittaa, mutta kyllähän se nyt siinä sit oli kaikki sitä mieltä, että se kauppa tehdään. Niin sit mä täräytin sinne Tikkurila OP:lle ja sainaan shekkiä nimen alle. Niin olihan se jännittävä, koska siinä on kumminkin niinku ihan isot, tavalliselle ihmiselle isot summat. Ja sit jos ajatellaan, että se kaikki feilaisi, niin jäisi aika paljon velkaa eikä olisi duuniikaan. Niin kyllähän se jännitti ihan oikeasti se tilanne sitten. Ja eihän siinä, juotiin kahvit ja nimeä alle. Mutta oli se ihan veikeä. Ja sit sen jälkeen oli eli kun tätä ennen oli ollut kumminkin siis semmonen 2 vuoden prosessi etsiä niitä firmoja, käydä niissä, yrittää sitä hommaa ja ei vaan onnistu ja sit lopulta kaikki laput, eli sit loput kaupantekopäivänä, eihän se tarvita muuta kuin että sit kaikki laput menee loput läpi, nimet alle, eli sit se kaikki eri tahot, mitkä piti saada siihen suostuu, niin sit loput suostu siihen, eli mitä siinä nyt sit on? Yksi on myyjä, sitten on yhtiökumppani, sitten itse on sitä mieltä, pankki on sitä mieltä, Finnvera on sitä mieltä, onks vielä muita? Ja sitten nimeä alle ja sitten toivotaan, että kaikki menee hyvin. Olen se jännittävä. Kyllä mua siltä kaupantekopäivän aamuna niin itse asiassa ihan vähän oksetti se juttu. Siis hyvällä tavalla jännitti. Ja tähän muuta. No sitten se oli myös jännä mennä sinne firmaan eka kerta aamulla sinne 7, että no hei, tässä sitä nyt ollaan ja moro, että me on ostettu tää. Ja siinähän on jännä, kun se kauppa on tehty, siinähän kaikki vähän jännittää, että ostajaa jännittää, että mitä tästä tulee, myyjää jännittää, että meneekö se hyvin, saako se lopulta kaikki rahansa sieltä.
jos maksetaan useammassa erässä niin kuin usein maksetaan. Työntekijät jännittää, että ei hemmetti omistaja vaihtuu, että toivottavasti ne nyt sössit tätä hommaa. Mielestäni hauskin kommentti, mitä mä kuulin sitten myöhemmin, kun jakso vähän juoda kavereiden kanssa olutta, niin ne sanoi, että yksi meidän timpuri sanoi, että hän katsoi, että jaha, siinä on äiti sanonut espoolaispojalle, että osta itsellesi firma. Se oli aika hauska kommentti, joo. Siinä. Mut sittenhän se hassulla tavalla vasta alkaa siitä se kaikki. Et kun se on ostettu, niin se on taas yksi alku. Perillä ei ole mitään muuta kuin uusi alku. Että siitähän se kaikki vasta alkaa. Et ehkä sit kun on mennyt 3 vuotta, niin on enemmän tuntuu, että on perillä. Mut kyllä nyt 2 vuodessakin on itse asiassa päässyt kärryille aika hyvin. Eka vuosi on itse asiassa yllättävän rankka. Se on aika rankka se eka vuosi. Monenlaista touhua. Niin tällä hetkellä me etsitään Jalostamo 7 mukaan uusia sijoittajia. Vähän tarvittaisiin oma pääomaa lisää. Ja etsitään ihmisiä, jotka kiinnostaa tämän kaltainen touhu, tämän kaltainen hanke, jotka osaa sitä nyt sijoittaa, mutta tietenkin olisi kiva, jos olisi ihmisiä, jotka on kiinnostunut firmoista ja ymmärtää firmoista. Niin voisi vähän sit pallotella ideoitkin ja näin. Niin. Eli ei muuta kuin tervetuloa hankkeeseen mukaan. Nyt haetaan oman pääomaan semmoista 200-600 000 euroa lisää seuraaviin ostoihin tai seuraavaan ostoon. No miksi sijoittaa? Miksi sijoittaa Jalostamo 7? No yritysostolainathan 5 vuotta, että sen jälkeen se firma on niin kuin siinä. Ja sitten se osinkovirta on, niin kuin sen nyt voi sitten käyttää niin kuin osinkona omistajille. Ja aikaisemminkin jo. Niin idea on, että niiden firmojen arvo siinä kasvaa hiljalleen. Ja sitten tulee osinkoa. Tämä on pitkäjänteinen projekti. Itellä on ajatus joku semmonen 7 vuotta, minimi 14. Että our exit is keep it. Sinne voi syntyä semmosia, että on vaikka niinku samankaltaisia firmoja useampi. Niin jos niitä laittaa kimppaan, niin voihan niitä sitten myydä osa pois, jos haluaa. Kato nämä meidän muutkin videot ja tilaa toi kanava. Ei se ole valmis, vaikka se luulee, että se on valmis. Kato meidän muut videot ja tilaa tää kanava.